Tervetuloa ohjelmasarjaani Askelmerkit herätykseen. Minun nimeni on Martti Ojaris ja tänään vieraillani on Harri Portala. Tervetuloa Harri. Kiitos kutsusta. Sinä olit eh, joku aika sitten eh, vieraanani pöydässä ohjelmassa ja tehtiin silloinkin kaksi ohjelmaa niin kuin nyt tälläkin kertaa. Ja, ja sen takia, kun varmasti joitakin katsojia on sellaisia, jotka ovat katsoneet niitä ohjelmia, jotka kyllä on arkistossa nähtävissä, mutta, mutta otetaan ihan tiivistelmä, mikä oli se punainen kahdessa ohjelmassa. Joo, tota, eli <coughs> olin, olin uusi henkisyydessä mukana, mistä tota, Jeesus tuli mut sitten vapauttamaan ja syn, synnin tunnon kautta, eli sain, sain, yksin kotona valtavan synnin tunnon ja kävin koko elämän kaiken mitä mieleen ikinä tuli kaikki, kaikki pahat tekon ja asiat tota, läpi. Ja kävin ne, muistaakseni vielä kolme kertaa, että varmuuden vuoksi. Ja, tota, en siinä hetkessä vielä edes tiennyt, kenelle niitä syntejä tunnustin. Mutta tota, siitä pari päivää meni aikaa. Ja ajoin polkupyörällä ja tota, pyhähenki laskeutui näin, kun se kyyhkysen lailla sieltä tuli. Ja se hinduismin henkivalta, mikä piti siinä uushenkisyydessä kiinni, niin tota, se lähti leppäkeijäs siinä. Samalla hetkellä, kun pyhähenki tuli ja Jeesus ilmestyi ja sanoi, että minä olen Harri se, ketä sinä olet koko elämäsi etsinyt, että olet yrittänyt niillä erilaisilla asioilla elämääsi täyttää, mutta aina se sama homma vaan, että eihän sitä täyteyttä saa sinne, kun siellä on sydämessä on vaan se Jeesukselle vaan se paikka. Niin tota, herra tuli, että olet kuuliainen, teet sen mitä minä sinulle sanoin, niin tota, minä vien sinua eteenpäin ja tota, koko totuuteen. Ja siitä se lähti homma liikkeelle ja ensimmäinen tehtävä, minkä Jumala mulle antoi tota valtakunnastaan, niin oli tota rosk roskien kerääminen yhdestä metsästä Itä-Helsingistä. Tota, oli tapana käydä siellä lenkkeilemässä. Ja, tota, keräsin sieltä sitten niitä roskia ja tota, siitä herra lähti viemään eteenpäin. Ja, siitä lähti se niin kuin, täydellinen kokonaisvaltainen prosessi, eli niinku se kaikki vanha elämän aikana tullut oppi ne mielen linnakkeet ne purettiin pois, eli siellä oli sitä ateismia, kaikkia niitä vääriä uskontoja, että se on niinku semmoinen loputon sillisalaatti vaan niinku kaikkea. Et ne kaikki niinku purettiin ja samaan aikaan sanansa kautta Jumala opetti uutta sinne, laittoi sitä uutta, uutta vaan niinku sinne sisään. ja äh, Sydäntä alettiin puhdistamaan, hiljennyin Herran edessä, tunnellukot avattiin. Eli niin kuin, se on niin kuin sataprosenttinen niin kuin kokonaisvaltainen niin kuin prosessi niin kuin lähti niin kuin liikkeelle ja mitä mentiin sitten herran kanssa ihan täysin niin kuin käsi kädessä. Ja tota, mitä, mitä herra sanoi, että tuosta luovut, luovuin ja niin kuin aina kun luopu jostain, niin aina aukesi uusi ovi ja aina eteenpäin ja eteenpäin. Ja tota. sitten siinä oli noin puolitoista vuotta oli semmoinen jakso, että Lähdin tietämättä matkaan, minne päädyn. Eli Menin, niin profetta Hesekiel menee neljässä vaiheessa siellä sinne virtaan. Että ekaksi ollaan siellä nilkkavesissä, sitten polvissa, vyötärössä ja lopulta hypätään kokonaan sinne Jumalan virran vietäväksi, eli täysin armon alaiseen elämään. Et niinku, että itse en enää siinä vaiheessa niinku ohjaa elämääni millään tavalla. Ja mulla se oli se, sinne virtaan meneminen oli se viimeinen vaihe, kun tästä vyötärövesistä vaihdettiin sinne uimavesiin niin tota, minun piti luopua silloisesta asunnosta. Eli tota, herra, että nyt sanottanut tämän asunnon irti ja tota, tein työtä käskettyä. Ja tota, lähdin sieltä, painoin sen oven kiinni ja tota, lähdin sieltä reppuselässä matkaan, tietämättä yhtään minne olen ikinä pääsemässä. Tota, Sitten olin siinä noin vuoden ympäri Helsinkiä ja Espoota, vein herätyksen sanomaa, tulen kantajana eri seurakunnissa ja kirkoissa. Ja tota, Olin asunnottomana, mutta tota, asuin tota, omilla tuolla, ja olin mun vanhemmilla. No, Sitten siitä taas herra juortti mulle oman kodin, mutta se oli niinku se niinku erä, vaellus, minkä kävin niinku läpi, ja missä, missä riisuttiin sit kaikki niinku viimeisetkin niinku hommat. Eli, eli kuljin sieltä niinku Jeesus-ovesta, tulin sisään, kuljin erämaan kautta, ja tällä hetkellä sijainti <coughs> on niinku taas Edenin puutarha, eli menin sen koko reitin läpi. se on tärkeää ensinnäkin kertoa monestakin syystä, mutta se, että tänä päivänä tämä, uusi herätys, tai mikä se, niin, niin, niin tuota, se on, niin, se, on, valtavasti levinnyt ja lisääntynyt samalla, kun pimeys on myös vallannut Suomeen ja monet muutkin maat. Ja, eli se ei jää epäselväksi, että tämä on pimeyden valtakunnan töitä, josta sä pääsit kerralla eroon. Ja aika harva on päässyt niin nopeasti, kus, niin kun niin kuin Salmanassa pääsi pois siitä vanhasta siteistä ja, ja samaan aikaan tuli valo, joka johdatti sinua eteenpäin. Ja nyt me teemme tässä kahdessa ohjelmassa, käymme tästä, mitä tapahtui sen jälkeen, koska ä, ei Jumala hidastanut vauhtia, hän on vienyt yhtä suurella vauhdilla melkein tästä niin tähänkin päivään asti, koska siitähän ei ole loppuksi niin pitkä, kun sulle tämä vapautuminen tuli. Joo, vauhti on tosi kova ja se, sen selittää myös niin kuin se, että tota, no yksi raamatun profetia, että monet viimeiset tulevat olemaan ensimmäisinä, Eli vauhti kiihtyy koko ajan, että henkinen kasvun nopeus on todella nopeeta. se, mihin ennen on voinut mennä vaikka kymmenen vuotta, niin saattaa olla nyt vuosi. Mutta totta kai se riippuu sitten henkilöstä itsestään, Aivan. Että, että, että jos sä haluat antautua, niin Herra vie. Jos sä itse taas jarruttelet, niin tota, Herra taas ei pakota ikinä, mutta aina niin kun houkuttelee ja ehdottelee, että, niin kun, että hei, tule, tule. Niin kun, että tota, ne kaikki ne hyvät asiat ja ne siunaukset odottaa niin siellä, että joka päivä on mahdollisuus var niin valita se Joo. kirouksen tai siunauksen tie. Ja Jumala on nyt asteittain kouluttanut, opettanut siinä monessa tällaisessa henkivallan asioissa, josta sä nyt alat kertomaan, jotka jotka ovat tänä päivänä niin kuin niille, jotka eivät ole pelastuneet ja ottaneet Jeesusta omaksi, niin ne, ne ovat niiden orjia. Kyllä. Avaatko tätä kysymystä, niin kuin minkälaisia tällaisia henkiä, vihollisesta tulevia henkiä, jotka ahdistaa ihmisiä? Joo, siis Herra on opettanut mulle tosi paljon niin kuin eri henki, henkimaailmasta. Ja siis kun sieltä uushenkisyydestä henkimaailma oli niin kuin tuttu, mutta se oli tämä pimeyden henkimaailma just, eli että kun siellä oli sitten sitä niitä henkioppaita, mitkä väittivät olevansa jotain hyviä henkiä, mutta nehän olikin vain valhehenkiä, Joo. mitkä sitä alkoi tosi nopeasti selviämään, niin kuin se alkoi purkautumaan, että siinä alussa oli sitä päällekkäisyyttä niin kun jonkun verran, kun sitä purettiin, mutta tota, sitten kaikki, kun ne oli niin purettu, että niin nyt mitä viimeisen vuoden aikana Herra on opettanut sitten niin henkimaailmasta, niin tota Yksi, yksi tärkeä on tota, toi homoseksuaalisuuden henkivalta. Eli tämä oli ihan tämmöinen opetustuokio, minkä Jumala niinku, järjesti. Tota, ol, olin tota, yksin siinä tilanteessa ja tota, tämä homoseksuaalisuuden henki tuli mun vierelle. Ja se alkoi syöttämään ajatuksia mun mieleen että, tota, niinku ihan semmosessakin muodossa, niinku, että mun omia ajatuksia. Että et, hei vitsi, että mä haluankin nyt miehen. Ja siis sanotaan nyt sen verran, että siis mulle ei ole mitään niin kuin entuudestaan näiden asioiden kanssa niin kuin mitään et siis, kokemuksia, niin tota, se syöttää niitä ajatuksia, ajatuksia mun mieleen, että sun pitää Harri hankkeitella mies, että sä kyllä pidät miehistä, että, niin et naiset on ihan hirveitä, niin kuin, että kaikkea tämmöisiä niin niin naista halventavia ja niin kuin saada mut, niin kuin, vihaamaan niin kuin, naisia tai jotenkin katsomaan naisia jotenkin ihan niin kuin, eri tavalla, miten mä olin aikaisemmin kattonut. Ja mä tarkkailin vaan, ja pyhähenki oli vaan siinä, että tarkkaili. Tämä on tai havaintoja. Tämä jatkuu noin tunnin. Ja tota, sitten se, sit se, meni tunnetasolle vielä, että se alkoi herättää tämmöisiä himon tunteita niin miehiä kohtaan. Ja tota, mä vaan tarkkaan niin että okei, okay, joo, no niin, tämä on nyt tämmöinen juttu, että selvä. Ja tota, sitten syötti niitä ajatuksia siinä jonkun aikaa ja tota, sitten herra ajoi sen pois, se lähti ja tota, kysyi multa, että no, että haluatko Harri miehen itselle? Mä että no en mä halua kyllä mies, mä kyllä rakastan naisia. Ja tota, se oli niin siinä se niin tuokio. Ja tota, se sitä aika lyhyt oli, oli ajallisesti aika lyhyttävä. Siis se oli jotain alle tunnin, se, että se henki oli niinku vaan siinä vieressä. Ja, tota... Sitten mä jäin sitä pureskelemaan siihen vähäksi aikaa ja niin kuin herran kanssa käymään niin kuin sitä niin kuin tilannetta läpi. Että tilannehan on täysin eri, että jos sulla olisi niin kuin ne sielun portit ollut auki ja että sä elät niin kuin siellä, että synti olisi päässyt sisään. Ja sittenhän tämä henki ottaa susta jo täyden vallan, että se syrjäyttää sun oman persoonankin jo jossain vaiheessa. Ja siitähän se tie sitten menee. Eli sama kuvio kuin nytten. On luovuttu jumalasta niin kuin melkein jo kokonaan. Mm. Niin kun on paljon lapsia, jotka ei tiedä, että onko se tyttöjä vai poikia. Mm. Niin tässä on täsmälleen sama ilmiö. Siellä on se vihollisen henki, joka sekottaa ja syöttää näitä valheajatuksia näiden lasten päähän ja mieleen ja saa ne aivan sekaisin. Niin tota, se on se henkivalta, mikä siinä tota, niin kuin vie, vie sitä hommaa eteenpäin. Ja sitten jotenkin siinä se, että Miten herra sitten laittoi nämä kaksi asiaa niin kuin rinnakkain, että niin kuin tämä homoseksuaalisuus syntinä, eli että Jumala rakastaa Tästäkin on hirveästi vääriä käsityksiä, mun mielestä on niin ihmiselle, että, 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 että kristityt on jotenkin leimattu tämmöiseksi, että me ollaan homofoopikkoja ja me vihataan homoja. No sehän nyt ei pidä paikkansa niin kuin alkuunkaan. Että jokainen oikea kristitty, joka rakastaa Jumalaa koko sydämestään, niin ei, ei todellakaan ole mikään homofoopikko tai homovihaaja, vaan niin kuin tämä peruslähtökohta, että Jumala rakastaa jokaista homoseksuaalia – mutta se synti on siinä se asia. Hän ne ei voi sitä syntiä tietenkään hyväksyä, koska se synti vie kadotukseen. Se rikkoo ihmisen sielun, se synti. Eli niin kuin jotenkin meidän kohdalla se, että niin kuin joku on hukkumassa ja mä kävelen ohi siitä vaan tai heitän pelastusrenkaan, niin tota se, että mä kävelisin ohjoismaan, että mä hyväksyisin sen synnin. Mutta että mä kerron, että asia on näin, niin silloin mä heitän sitä pelastusrengasta mm. niin tälle ihmiselle. Aivan. Ja sitten hän laittoi tähän toiselle puolelle vierekkäin tota, anteeksi antamattomuuden. Eli nämä kaksi syntiä on Jumalan silmissä täsmälleen samanlaisia. Eli että se on aivan yhtä vakava synti, että sulla on sydämessä anteeksi ja sä oot valinnut elää siinä anteeksiantamattomuudessa, antamattomuudessa, kun että sä olet päättänyt elää homoseksuaalista, niin kuin siis ha harjoittaa sitä homoseksuaalisuutta. Eli ne on Jumalan silmissä täsmälleen samalla viivalla. Anteeksi, antaa, johtaa sitten tuota vihaan ja katkeruuteen ja kaikkeen sellaiseen, no. joka sitten taas vie sitä alaspäin sitä ihmistä. Joo, mikä se olisi sitten seuraava oppitunti? Sitten... Noita on paljon ollut, henki on ollut sitten tämä kundaliini, ja varmi ihmiset varmaan tuntee sen täältä torontolaisuus nimellä sieltä 80-luvulta. Ja tota, sitä on jonkun verran mulle tullut vastaan, ja, ja se mitä, se on tullut vastaan, ja sitten sitä on Herra antanut ihan opetusta sitä, eli siinä ylikorostuu rakkaus, eli vihollinen ylikorostaa siinä, niin, kuin, niin siinä voi tulla valtavia rakkauden tunteita ja ihminen saadaan siihen tunnekoukkuun, että sä lähdet etsimään vaan nyt niitä kiksejä. Niin, että se on se, että saat sen kiksien perässä niin juoksia, vau, sieltä sai valtavan rakkauden tunteen, että menenpä sinne uudestaan. No, todennäköisesti siellä puuttuu raamatujulistus julistus jo melkein kokonaan, ja jos siellä kontataan lattioilla, pahimmassa tapauksessa voidaan jo röhkiä kuin eläimet, tai täristään ja jäädään niin lojumaan vaan sinne lattialle, mm. niin tota, pyhähenki ei ole siinä mukana ollenkaan. Se on se, se, on se kundaliini, tota, voima, mikä laittaa ihmisen tärisemään sinne lattialle. Se on, kun vähän herrat, antoi tämän hengen tulla mun lähelle, ja mä sain siitä semmoisen minuutin mittaisen epilepsiakohtauksen. Mulla ei ole epilepsiaa. Eli siis epilepsiankin aiheuttaa henki. Samalla vielä mm. sekin tuli tämä tota, henkivalta. Niin se, se, laittaa niin sen tärinän niin päälle. Ja, mm, siellä voidaan puhua kyllä Jeesuksesta, mutta kyseessä on täysin väärä Jeesus. Eli tota, Jumala ei ole missään tota, mukana tässä siinä kundaliinissa. Tota. Joo, aivan. Joo, Ja sitten tuli, tuli seuraava henki, oliko se se murha henki, vai mikä Itse asiassa tuosta masennuksesta voisi sen verran puhua, että mm, henkivalta. Ja, tota, mm, silloin kun oli vielä Jumalaton, niin tota, olen sairastanut masennusta, niin kun, että on ollut ja kaikki näin. ja eihän ne oikeastaan, eihän se, sehän vaan taas on sellaista paikkaa, mistä, se mitään paranna, ei se sitä juuri syytä niin kuin, selvitä, niin tota, siellä kun olin siellä erämaan syvyydessä oikein, täydessä yksinäisyydessä ja siellä Herran niin kuin koulutuksessa yhdessä vaiheessa, niin se tuli se masennuksen. Mä tunnisin, että ei vitsi, että nyt se masennus tulee. mä niin alan vaipumaan syvään masennukseen. Se tuli ihan yhtäkkiä. Se tuli vaan, mä että aha, tämä onkin no, Pyhä henki vaan sanoi, aja se pois, taistele sitä vastaan. Se, se, oli tosi kovaa. Se yritti liimautua muuhun niin ihan täysin kiinni. että se tuli tunnetasollakin. Mä tunnistin, että ei vitsi, että mä vaivun nyt, niin alan vaipumaan tosi syvälle niin kuin sinne masennukseen. Mä aloin taistelee sitä, että Jeesuksen nimessä saatana häivy. Mä tein sitä joku noin. mä joudun tekemään sitä melkein pari tuntia siinä tilanteessa. Sitten se luovutti yhtäkkiä, se tilanne muuttui. Mä olin yhtäkkiä, että nousin ylös, Lähdin vaan, että se viettää päivää eteenpäin ja tuumasin vaan, että se olikin henkivalta tämä masennuskin, niin kuin, että se tuli vaan siihen tota, vierelle, mutta sen kanssa sai hetken tosiaan niin kuin, taistella, että se ei ollut mikään, niin kuin, että yhdellä kerralla, niin kuin, että herra antoi mulle sen auktoriteetin sitten sen tilanteeseen, kun hän itse sanoi, että taistele sitä vastaan, hän antoi sen voiman. Ja tässäkin mä pyysin vielä sitä niin kuin, muistaakseni vielä, että, että hei auta mua isä, mm. että mä en halua masentua, auta mm -hmm. mua, että on ihan liikaa nyt, että mä en voi vaipua nyt mihinkään masennukseen, Joo. niin kuin. Tänä päivänä kun nähdään, että jopa lapsilla ja nuorilla ja koululaisilla on paljon masennusta ja, ja jopa sitten vielä seuraavakin aste mielenterveyteen, niin, niin tuota, nyt kun tämä kristillisyys ja usko Jeesukseen on, on mennyt ylkästi alaspäin, niin ja tulee näitä tällaisia, että oletko tyttö vai poika, kaikkia tämmöisiä lisäongelmia siihen, niin, niin nyt me nähdään sitä helmää jo vähitellen, mitä se tuottaa. Kyllä. se on niinku, Ne menee täysin käsi kädessä, että mitä enemmän luovutaan raamatusta, Jumalan sanasta, Jumalasta, niin kaikilla yhteiskunnan osa-alueilla se pahoinvointi vaan kasvaa, kasvaa, kasvaa. Ja ne pahat henget pääsee enemmän enemmän vaan sekoittaa sitä pakkaa. Tuo on hyvä esimerkki, että niinku, et miten sekaisissa on saatu se pakka, kun ei enää tiedetä edes, että ollaanko miehiä vai naisia. Ja näin se menee. Se menee ihan käsi kädessä. Ja tuossa niin kuin, tänne matkalla, niin mä kysyin tota, herralta, että mikä on Suomen kansan, jos otetaan kokonaisuutena, koko, koko Suomen kansan niin mittarina, niin kuin hengellinen tila ja niin kuin yhteys Jumalaan, niin tällä samalla profetta Hesekielin tavalla, että ne nilkat, polvet ja vyhätäröjä, että ollaanko siellä niin kuin Jumala yhteydessä, niin tota, Suomen kansan Tila on silleen, että Suomen kanssa seisoo siinä Jumalan hengen virrassa silleen, että jalkapohjat ottaa just siinä, että ei varpaat ei edes peity. Eli niin kuin todella huono. Joo. Suoraan sanottuna, niin kuin, että jos kouluarvosaloilla mentäisiin, niin se olisi neljä niin plus varmaa. Joo, eli, eli tuota, tämä tarkoittaa vain sitä, että me tiedetään, että kun jumalattomuus lisääntyy. Monet, kaikki siellä, väkivaltaisuudet lisääntyy ja sen seurauksena kansojen taloudellinen kurjuus lisääntyy, köyhyys, nälkä ja kaikki tällaiset. Ne tulevat sellaiselle kansalle. Kyllä. Se koskee sekä yksilöä että kansakuntia. Kyllä, se on, tota, ei, ole, ei ole, Jumalan siunaavat kädet ei ole Joo. silloin päällä. Joo, ja nyt kun puhuttiin mielen alueen hyökkäyksistä ja näistä äsken jo kerroit, niin, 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 se on looginen seuraus, että todella kansakunta voi huonosti. Kyllä. vihollinen tota, ampuu koko ajan niitä palhan palavia nuolia. Ja, tota, äh, hän yrittää sitoa. Hän yrittää sitoa meitä koko ajan kaikkeen. Eli siis just sen katkeruuteen, anteeksi kateuteen, vihaan, että se, sieltä saattaa tulla niitä ajatuksia ja tosi usein ne tulee, just, että se syöttää ne sille, että eihän itse, no eihän kun ne on naamioitu, että ne on sun omia ajatuksia. Tota, mm, mä oon ollut herran kanssa niin paljon kahdestaan, et, ja sen takia hän on pitänyt mua niin paljon, että me ollaan oltu kahdestaan, että mä oon saanut että oppia näitä ja niinku tarkkailla just tätä niinku mielenhallintaa ja niitä ajatuksia, että mistä lähtee, mikäkin tulee. Tota, siis sitähän syöttää koko ajan, että tota hän, hän, yrittää saada vihaan, vihaan sitoa. Niin kuin. ja tota, hän yrittää rikkoa, sehän on yksi viollisen niinku pääagenda. Että se syöttää sieltä, että, että just vaikka voi tulla joku ajatus, että tai tulee vaikka joku hän nimi vaikka, että Seppo vihaa sua, vaikka tämmöinen ajatus. No tähän jos lähtisi vähän heti tarttumaan kiinni sille, että ai mitä, ai vihaako se mua jotenkin. Mutta ei, heti vaan, kiitos kun siunaat Seppo. Mm. Saman tien, kun näitä tulee näitä ajatushyökkäyksiä, niin alkaa saman tien tunnistaa ja saman tien vaan siunaa sitä kyseistä henkilöä, niin tota, se loppuu hyvin nopeasti siihen. No ainahan niitä tulee vaan lisää joka päivä koko ajan, mutta tota, se siunaus, että ei yrittää vaan niinku pyrkiä, että ei lähde mukaan millään tavalla siihen. Että aina vaan siunaa, siunaa ja siunaa. Ja okei, no sitten vihollinen hyökkää totta kai muiden ihmisten välityksellä. Että sieltä yritetään saada sitä riitaa ja semmoista turhaa väittelyä just jostain opillisista asioista, mitkä on vaikka ihan kehällisiä juttuja. Ja sitten kun niihin jotenkin taas lähdet, mukaan, niin se heittää vaan sitä myll myllyä, vaan lisää sitä vettä ja siinä onkin niinku kierre. Niin tässäkin tilanteessa jotenkin se, niin että antaa olla mieluummin, niin kuin että, ja, niin kuin näin. ja sitten aina kun tämmöinen tilanne vaikka tulee, on se sitten kasvatusten tai niin kuin vaikka puhelimessa tai viestien välityksellä, niin mä itse teen aina silleen, että mä jään sitä kyseistä henkilöä aina siunaamaan Joo. vähäksi aikaa, jos tulee joku tämmöinen, niin kuin, että vähänkin yritettäisiin tulla jotain niin kuin riitaa tai negatiivisuutta, niin saattaa olla monesti, että mä vaikka, kerkeän vaikka viisi kertaa siunaamaan kyseistä henkilöä, niin pyhä henki sanoo, että voit Harri lopettaa, että se asia on niinku sillä selvä. Että niinku, et aina hoidetaan niinku saman tien se asia niinku pois ja joku vähän sitten, okei, okay, joku loukkaa sua, niin kuin että joku esimerkki vaikka nyt, että tota, joku tulee nyt vaikka sua haukkumaan, että sä oot ihan hullu, kun sä nyt oot joku Jeesukseen uskot, että tämmöisiä asioita joku tulee joku tämmöistä vaikka selittää, niin tota, siinäkin tilanteessa vaan, kun se loppuu, jäät vaan siunaamaan sitä kyseistä ihmistä, niin tota, Jumala puhdistaa sun sydämen saman tien sit pois, niin mitään ei jää sinne niin kuin fikkaan niin sanotusti ja se säilyy se homma. Ja sitten tilanne on sillä käsitelty ja se vastuu siirtyy sitten sille toiselle henkilölle, että tota, jos joku nyt sua loukkaa ja sä siunaat häntä, no jos kyseinen henkilö ei sulta halua pyytää anteeksi, se on silloin hänen valintansa. Mm. Totta kai toivottavaa olisi, että hänkin niin kuin sen asian tekisi, mutta se ei ole enää siinä vaiheessa sit sun vastuulla, että vaan se, että siunataan ja rukoillaan vaan aina, joka tilanteessa, Aivan. ettei yhtään lähde niin kiroamisiin niin kuin millään tavalla. Ja tavallaan mukaan. otetaan sen, niitä Jumalan sanan lupauksia tulee mieleen. Ilo Herrassa on meidän väkevyytemme. Eli, eli että Jeesus on vastaus kaikkiin tällaisiin ongelmiin. Mm -hmm. ja, ja, ja kun siihen luotetaan, niin kyllä se vähitellen se tulee sun suun kautta sille ystävälle, joka joka näytti, että se ei ole ihan samaa mieltä, niin tulee sellainen rakkaus ja ymmärrys siitä, että minä tartun siihen sanaan, jossa on voima. Kyllä. Tuosta on monia esimerkkejä, jos tullut vastaan, niin kuin sanoin, niin kuin, siitä siunauksen voimasta, että jos sulla on joku tämmöinen niin kuin vaikea tilanne, että jos sulla on tuossa vaikka jossain suvussa vaikka jotain riitoja, jostain perinnöistä tai muista, niin kuin, että antaa Herran sotia meidän ja. puolesta. Herra sotii meidän puolesta. Ei kannattaa pysyä ulkopuolella niistä, että rukoilee ja siunaa vaan että ihmiseen niin Jumala hoitaa kyllä ne asiat niin sitten, että ne menee Että niin tapauksessa voi olla, että jos on jossain koulussa, Opettaja opetti lapsia kiroamaan kiusaajiaan. Mä sanoisin, että ei hyvää päivää, on pitkälle menty. No nyt pahimmassa tapauksessa se, hän, hän kiroaa itsensä silloin, kun se kääntyy aina häntä vastaan. Ja tota se kiusaaja todennäköisesti alkaa kiusaa häntä vielä enemmän. Mutta jos hän on alkanut siunaamaan sitä kiusaajaa, niin hän olisi siunannut ensinnäkin, Jumala silloin häntä itseään, ja Jumala olisi silloin toiminut siinä ja tehnyt lopun tästä kiusaamisessa. Mutta niin Siinä se on se kiroamisen ja siunauksen tota, Joo. Silloin, jotta pystyy näin tekemään jatkuvasti, täytyy olla rukouksessa ja Jumalan hengen tuntemisessa, että katsoa hänen kasvujensa, niin, niin erillä tavalla lakkaamatta, niin silloin sulla pysyy se voima ja rakkaus. Kyllä. Kulkee rukoilleen Joo. koko ajan, siis itse kuulen rukoilleen koko ajan, rukoilen koko ajan, ja se ei ole millään tavalla taakottavaa, se on kevyttä. Kun tota, pyöhenkin se vaikuttaa ja se tulee niin kuin, hänestä, että sitä ei tarvitse mitenkään niin kuin, pakertaa. Mutta se yhteys on koko ajan niin kuin, auki. Kyllä, joo. Joo, me otamme kohta tämän, se on vapaan sanan, mutta, mutta tuota, tässä vielä ikään kuin huomiona, mitä nyt on käyty läpi, että näitä henkivaltoja, ne on jokaiselle katsojallekin, ne, ne on, jokainen tietää, että tällaisia on olemassa. Mutta, mutta nyt. Tämän sinun puheesi kautta niin, niin tulee selväksi, että näihin kaikkiin löytyy vastaus, rakkaus ja ratkaisu Jeesuksessa Kristuksessa, kun antaa hänelle koko elämänsä. Joo, joo, kyllä. Itse asiassa, tota, itse asiassa päästäänkin tuossa seuraavassa Men, ohjelmassa syvemmälle tohon, joo. Joo, vielä tuohon vapautumiseen. Joo, mutta nyt tässä on pari minuuttia aikaa, niin nyt ole vapaa, mitä Pyhä Henki silloin sanattavaksi antaa. Ole hyvä tässä tulee, tulee näky, näky, että siellä on paljon katsojia, katsoja, tota, Jumalan kuluttavassa tulessa. että tota, Herra Jumala on kuluttava tuli. Tota, pysykää, pysykää, siellä tulessa, älkää missään nimessä lähtekö sieltä tulesta pois. Tota, Herra polttaa sieltä, että lähtee kaikki se... Tota, ne oljet ja heinät ja tota, Herra, Herra puhdistaa, puhdistaa tota seurakuntaa tällä hetkellä niin kuin voimakkaasti ja se, se tuli ei vahingoita, se, se tuli vaan se vahvistaa ja vahvistaa, se sattuu, mutta tota, se, se tekee hyvää ja niin kuin puhdasta jälkeä jälkeä niin kuin todella tulee. Ja jotenkin tota, tämä on tämä Israel, Israelin tilanne ja niin kuin juutalaiset... Että tota, Herra on sen sanonut, että jokainen, joka seisoo juutalaisten ja Israelin rinnalla, niin ennen kuin herätys tänä vuonna alkaa, niin hän tulee palkitsemaan aivan erityisellä tavalla. Ja se, se tarkoittaa sitä sydämen asennetta, että ei mitään pelkkää sanojen helinää. Että tota, he ovat tota, meidän veljiä. Että tota, seistä heidän rinnalla, koska se antisemitismi nostaa päätään hirveätä vauhtia ja tota, joka puolella näkee sitä, että on, tullut vastaan sitä, että uskovin keskuudessakin on alettu vähän jopa miettimään, että, että kummalla puolella seisoo, että, alkaako menemään sinne Palestinan puolen yhteiskunnan painostuksen mukana tai mistä kaikkea tästä tuleekin sitä painostusta me seistään Israelin rinnalla, koska me olemme osa Israelia. Ja se on, se on, meidän tehtävä rukoilla heidän puolestaan. Aamen. Kiitos Harri tästä ensimmäisestä ohjelmasta, ja, joka päättyy Israelin siunaamiseen ja siihen kehotukseen. Tässä maailmassa on paljon ongelmia, mutta me saamme kuitenkin olla turvallisella meidällä. Ja tämä ohjelma vahvisti siihen, että Jeesus on Herra. Kiitos tästä ja jatketaan käsitellään näitä samoja, samantyyppisiä asioita vielä seuraavassakin ohjelmassa. Kyllä, kiitos. kiitos. Mikäli tämä ohjelmasarja on koskettanut sinua, ole mukana tukemassa sen tuottamista. Voit soittaa numeroon 0600 02030. Puhelun hinta on noin 13 euroa tai lahjoittaa ruudussa näkyvälle pankkitilille käyttämällä oheista viitenumeroa. Kiitos tuestasi.